Seuraavaksi esitellään toinen toisemme. Me ei sanota itse itsemme, mutta Toinen toisemme. Kyllä. Eli millaisena mä oon sut oppinut tuntemaan? Me ollaan Mira ja Pauliina, ja tää on meidän MP Elämässä tärkeintä podcast. Tervetuloa pureutumaan ihmisyyden eri teemoihin sekä ottamaan rohkeasti kantaa yhteiskunnallisiin asioihin. Uskallatko sä lähteä tutkimusmatkalle itseesi? Hyppää kyytiin! Olet turvassa. Seuraavaksi esitellään toinen toisemme. Me ei sanota itse itsemme, mutta Toinen toisemme. Kyllä. Eli millaisena mä oon sut oppinut tuntemaan? No, Pauliina on äärimmäisen sydämellinen. Ja siitä kertoo se, että tuntemattomankin auttaminen. Esimerkiksi kerran oltiin Seinäjoella täällä Ideaparkissa ja Pauliina sitten, siinä oli myös sitten Pauliinan lapsi ja myös minä. Ja oli hoppu kauppaan, mutta silti sä pysähdyit auttamaan tuikituntevat naista lastensa kanssa ja kantamuksien kanssa. Ja sitten sieltä saapuikin puoliso paikalle, mutta he kiitteli kovasti. Ja tavallaan se ei ole mitenkään itsestään selvää, että niin kun sä pysähdyt tuntemattomankin, että hei, vaikka mä jotenkin avuksi. Tai näin, mä veikkaan, että hänkään ei ollut tottunut siihen, koska sun kaltaisia kilttejä ihmisiä on, niin pitäisi olla paljon enemmän. Ja, ja ylipäätään se, että miten sä kohtelet niin kuin muita sun ympärillä tuttuja ja sitten tuntemattomiakin, niin se on semmoinen asia, mistä mä oon hyvin vaikuttanut sussa. Sitten mä uskon, että sä oot se muutos, jota maailmaa me muut tarvitaan. Mä käännyn nyt näin. Joo. Sä olet se muutos, jota maailmaa me muut tarvitaan. Sä inspiroit esimerkiksi olemaan ihminen ihmiselle. Sä näet asioita visionäärin tavoin ja puolustat oikeudenmukaista maailmaa, jossa jokaisen olisi helppo hengittää ihan omana itsenään. Sä menet rohkeasti kohti sun unelmiasi. Ja esimerkiksi tässä meidän podcastin kulisseissakin on jo todistettu se, että kukaan ei voi sanoa sulle ei. Ei sen takia, että se oli tosi kova ja silleen, hei nyt sitten, vaan siis sä teet sen just niinku lempeydellä ja sillä, että sä uskot 100% siihen muutokseen, jonka puolesta olet puhumassa. Ja siksi mä uskon, että sut on luotu yrittäjäksi, muutosinnostajaksi. No sit sä oot todella älykäs ja mun mielestä sun aivot on todella seksikkäät. Olet sä muutenkin upea pakkaus päästä varpaisiin, mutta sun aivot on oikeasti tosi seksikkäät. Koska sen lisäksi, että sä oot tunneälykäs, niin sä oikeasti oot todella viisas ja sä tiedät paljon asioita. Mä uskon, että sun viisaus kumpuaa sieltä sun elämäntäyteisistä kokemuksista, koska sä oot joutunut opettelemaan antautumaan elämälle ja elämän tornaadoille todella nuoresta alkaen. Ja sä analysoit ja uskallat myös kyseenalaistaa niin maailmaa, itseäsi ja meitä muitakin intuitiivisesti, rakkaudesta ja rohkeudesta käsin, mikä näkyy muun muassa sun kyvyssä kohdata ihmiset sun työssä hammashoitajana ja muutosinnostajana. Ja mä ihailen tosi paljon sitä, että millainen äiti sä oot. Sä oot niin läsnä ja turvallinen, vaikka samaan aikaan sä olisit todella väsynyt ja uuvuksissa. Sanot kaikki sun lapsillesi ja se on niin arvokasta elämäntyötä, että mitkään sanat eivät riitä kuvailemaan. Mikä tekeekin sussa lähtemättömän vaikutuksen on se, että miten pyyteetöntä sun rakkautesi on, niin äitinä, vaimona kuin ystävänäkin. Kaiken kaikkiaan mä rakastan kaikkea sussa, se mikä tekee susta just Pauliinan uskomattoman, ihanan ja rakkaan ihmisen. Oi, kiitos. Ystävä ihanista sanoista! Ja niin kuin näette, niin meillä on täällä niin täällä on podcasti ja tulemaan tunteellinen niin meille, kuin toivottavasti sullekin, joka kuuntelee tätä. Pureudutaan tosiaan syvälle ihmisyyteen ja tää on meidän peruskalusto. Kyllä. Ja hyvä niin. Kyllä. No Mirassa muuhun teki vaikutuksen se, että Mira on siis toiminut kansainvälisenä sarjayrittäjänä jo 22 vuotta. Ja Mira on voimaannuttanut ihmisiä niin bisneksessä kuin myöskin elämässä yleensäkin. Mira on todellinen visionääri, joka on toiminut muun muassa valmentajana, vaikuttajana, kirjoittajana ja niin monessa roolissa, että mulla menisi meidän koko podcast-aika siihen, että mä avaan sun työhistoriaa. Henkilökohtaisesti mä oon kokenut tosi inspiroivana sen, että sä oot selvinnyt 3 syövästä ja uupumuksesta. Ja silti
tai ehkä just sen takia sun kaikkea tekemistä yhdistää se punainen lanka, että sä myyt ihmisyyttä ja inhimillisyyttä. Mä ihailen sua äitinä, vaimona ja myös ystävänä. Sussa on tosi paljon rakkautta, jota sä jaat hyvin anteliaasti ympärillesi. Siitä huolimatta, miten ihmiset on sua sun elämän aikana kohdellut. Ja sulla on taito tehdä elämästä huvipuista. Oot rakas ystävä. Ja ystäväni, seuraavaksi me avataan Miran kanssa meidän tarinoita tarkemmin meidän kehotarinoiden kautta. Ja haastetaan myös sua pohtimaan sun suhdetta sun kehoon. Ole siis kuulolla seuraavassa jaksossa ja liity mukaan Retkikuntaan tutkimusmatkalle minuuteesi meidän nettisivuilla osoitteessa www.soult.in eli Soulfin, mutta 2V ja iin välille tulee piste. Tuolla nimimerkillä löydät meidät myös sosiaalisesta mediasta tai ihan vaan hakemalla meidän podcastin nimiä MP Elämässä tärkeintä. Osoitteen löydät myös jakson kuvauksesta. Hyppää kyytiin! Olet turvassa.